Tänään aiheena on Abraham uskoi Jumalaa. Ja voit ihmetellä, että mikä ihme kaavio tuo tuolla on. Minulla on salaisia harrastuksia. Yksi niistä on Excel-taulukko. Toivottavasti kamerat kykenevät kääntymään tuonne valkokankaalle niin, että nämä tulisi näkyviin myös muualle. Siellä on siis ensimmäisten ihmisten elinikiä, näet ne tuolla punertavalla värillä. Aadam eli 930 vuotta, niin siellä pohjalla on hyvin pitkä jana ja siitä sitten lähtee sukupolvet ylöspäin. Mutta jos katsot Noaa, joka eli 950 vuotta, hän on siinä juuri ennen veden paisumusta, niin kuin arvata saattaa. Jokainen muuten tuommoinen harmaa pystyjana on 100 vuotta ihmiskunnan historiaa. Ja nyt jos olet tarkka näköinen, näet, että Noan aikana lähdetään siitä sukupolvia ylöspäin, hänen poikansa Seem ja vedenpaisumus ja niin edelleen kuljetaan aina sinne Abramiin asti. Ja en tiedä, yllättääkö tieto sinua, mutta Noa ja Abram elivät samaan aikaan tällä maan päällä. He elivät liki 60 vuotta yhdessä. Ihmisten elinikä, niin kuin Jumala sanoi, Noan vedenpaisumuksen jälkeen se olkoon noin 120 vuotta ja ihmisten elinikä lyheni sitten nopeaan tahtiin. Mutta 10 sukupolvea oli samaan aikaan maan päällä tuossakin vaiheessa vielä Noasta eteenpäin. Siitä Raamattu ei kerro meille, että istuivatko he joskus kahden iltanuotiolla ja kertoiko Noa Abrahamille, minkälaista oli arkissa, kun vedet valloillaan virtasivat. Sitä ei tarvitse spekuloida sen enempää, mutta sen me tiedämme, että he olivat aikalaisia. Abrahamista sanotaan, että hän uskoi Jumalaa. Ja se ilmenee muun muassa sillä tavalla, että hän lähti tuolta Persianlahden pohjoispohjukasta, Kaldean Uurista. Hän lähti sieltä isänsä Terahin, vaimonsa Saarain ja veljen poikansa Lootin kanssa. Ja he päätyivät Haraniin. Te voitte tuota punaista reittiä seurata. Haarani on nykyisen Turkin ja Syyrian rajamailla. En tiedä, kumpaan se nyt ihan millillensä tänä päivänä osuisi, mutta Turkin eteläosa, Syyrian pohjoisosa. Siellä on Haran, josta sitten Jumala kutsui Abrahamin Kanaanin maahan. Itse asiassa kun Stefanus kertoo tästä tilanteesta apostolien tekojen 7. luvussa,
niin Stefanus kertoo niin, että jo Kaldean Uurissa Jumala ilmestyi Abrahamille ja kutsui hänet tälle matkalle. Uurin ja Haaranin väli on noin 1200 kilometriä. Onko halukkaita lähteä kävelemään? Se on vähän niin kuin Helsinki-Utsjoki. Ja Eufratin vartta suurin piirtein todennäköisesti on kuljettu ja Haaranista sitten kohti Kanaanin maata. Haaranista Kanaanin maahan on noin 650 kilometriä, että siinäkin on oma patikoimisensa. Ja nyt sitten ollaan katseltu riittävästi kuvia ja poistetaan kuvat näyttämöltä. Mutta voitte pitää näitä asioita mielessä, kun me mietitään Abrahamin elämää. Kuka hän oli, mitä hän teki ja miksi häntä kutsutaan meidän kantaisäksemme ja ikään kuin se uskon isä. Hän eli 175-vuotiaaksi ja silloin ollaan siinä 2000 ennen Kristusta taitteessa menossa, kun hän on täällä maan päällä ollut. Raamattu kertoo Abrahamin elämästä tarkemmin noin 100 vuoden jakso ja sinä voit lukea sen Raamatusta ensimmäisen Mooseksen kirjan luvuista 12-25. Sulla ehkä menee puoli tuntia, kun sinä luet 100 vuotta ihmisen elämää. Eikö se ole mielenkiintoista? Abraham on hyvin keskeinen hahmo läpi Raamatun. Uudessa testamentissa häntä siteerataan useaan kertaan. Hänet mainitaan kaikissa evankeliumeissa. Hänet mainitaan apostolien teoissa. Paavali mainitsee hänet muun muassa roomalaiskirjeessä ja galattalaiskirjeessä. Jaakob mainitsee hänet kirjeessään. Samoin Pietari mainitsee hänet kirjeessään. Myös Jeesus tuo monta kertaa esille Abrahamin. Sen tähden mä uskon, että meidänkin kannattaisi kiinnittää katseemme, kuka on tämä mies, josta kaikki Raamatussa tuntuvat puhuvan. Ja myöskin meidän Herramme Jeesus Kristus. Kun Matteus aloittaa evankeliumin sukuluettelosta, hän alkaa Abrahamista. Ja Jeesuksesta sanotaan, että hän on Daavidin poika ja Abrahamin poika. Matteus 22 Jeesus viittaa Abrahamiin elävänä. Jumala nimittäin on sanonut, minä olen Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. En minä ole kuolleiden Jumala, vaan elävien Jumala. Luukas 13 kertoo naisesta, joka on ollut heikkouden hengen vallassa ja hän elää koukistuneena. Ja Jeesus kohtaa hänet sapattina ja parantaa hänet. Ja niin monta kertaa fariseukset olivat kiukkuisia siitä, että sapatin päivänäkin tehtiin hyvää. Ja Jeesus kohdistaa tähän naiseen katseensa ja kertoo, että hän on Abrahamin tytär, joka on ollut saatanan vallassa sidottuna 18 vuotta. Enkö minä häntä parantaisi? Samoin Sakkeus, kuuluisa veropetollinen Raamatusta. Hänkin saa aivan erityisen huomion Jeesukselta ja Jeesus itse kutsuu Sakkeusta Abrahamin pojaksi. Ja Jeesus itse meni hänen kotiinsa syömään, antoi tunnustuksen sille uskolle, joka myös oli Sakkeuksen sisimmässä. Hän uskoi, että hänellä on mahdollista saada tuon Jeesuksen Kristuksen kautta syntinsä anteeksi. Niin kuin tuo koukistunut nainen uskoi löytävänsä terveyden tuon saman Jeesuksen Kristuksen kautta. Sitten Jeesus kertoo vielä jotakin ihmeellisempää. Johanneksen evankeliumin luvussa 8, jakeessa 58, hän kertoo, että Abraham näki Jeesuksen päivät ja iloitsi niistä. Hän näki. En tiedä, mitä sinä näet, mitä sinä katselet, minkälaisissa näyissä mielesi on,
minkä asioiden valtaama sinun mielesi on, mutta Abraham näki 2000 vuotta eteenpäin Kristuksen päivät, ja hän iloitsi. Hän iloitsi valtavasti. Jumala on tulossa vapahtajana maailmaa, mikä ikinä olikaan hänen sanan muotonsa. Hän näki Kristuksen. Hän katseli uskon silmin. Ja Jumala kutsuu sinua ja minua katselemaan uskon silmin tätä elämää. Raamattu kertoo myös, että Abrahamillekin julistettiin evankeliumi. Tiesitkö sitä? Se löytyy Galattalaiskirjeen 3. luvun jakeessa 8. Abrahamille julistettiin ilosanoma. Sinussa tulevat siunatuiksi kaikki kansat. Mietin nyt tätä hyvin tavallista, tuiki tavallista miestä siellä Irakissa, Persianlahden pohjoisnurkassa. Ja Jumala kutsuu hänet, puhuu hänelle. No, että minä siunaan sinua ja sinun kauttasi tulevat kansat siunatuiksi. Mitä pieni ihminen miettii? Mitä sinä mietit, kun Jumala sinulle puhuu, että haluan siunata sinua ja että sinä tulet siunaukseksi monille? Me nimittäin voimme kantaa uskon kautta Abrahamin siunausta sydämissämme. Uskoa samaan Jumalaan kuin Abraham uskoi. Ja elää siunattuna ja elää siunaukseksi. Tähän Jumala meitä kutsuu. Galattalais 3.29 sanoo, jos me olemme Kristuksen omia, eikös me olla, kun me ollaan hänet otettu vastaan. Me olemme Abrahamin siementä ja perillisiä saman lupauksen mukaan. Saman lupauksen mukaan. Kuinka valtavan asian Jumala lupasi Abrahamille. Palataanpa sinne Raamatun alkulehdille hetkeksi aikaa. Ensimmäiset 11 lukua luovat kuin perustaa kaikelle. On isoja linjoja, on luominen, on syntiin lankeemus, on ensimmäinen murha. Sitten kerrotaan sukuluetteloita, sitten tulee Noan veden paisumus, kun ihmisen pahuus on käynyt sietämättömäksi. Aikaa on kulunut näiden 11 luvun kanssa noin 1600 vuotta, tiesitkö sen? Ja sitten Raamattu keskittyy ensin yhteen mieheen. Ja mitä ihmettä tapahtuu tuon yhden miehen kautta? Kaikki kansat tulee siunatuiksi. Kun hän katsoi Abrahamiin ja valitsi Abrahamin, hän ei vain valinnut Abrahamia, vaan hän valitsi sinut ja minut. Me olemme tuosta samasta siunauksesta osallisia tänä päivänä Jumalan kansana. Ja jos jotakin haluan meidän tänään ymmärtävän, on se, että sinun elämäsi kulku ei ole yhden tekevää Jumalan silmien edessä. Eikä sinun elämäsi kulku ole yhden tekevää toisia ihmisiä ajatellen. Mitä sinä valitset, mihin sinä uskot? Se tulee olemaan joko suureksi siunaukseksi tai kiroukseksi. Ja Jumala kutsuu meitä elämään Abrahamin uskon mukaista elämää kuuliaisena Jumalalle. Roomalais 4.3 sanoo, että sillä mitä Raamattu sanoo, Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Galattalais 3:6 sanoo saman asian. Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Jaakob 2:22-23. Sinä huomaat, että usko vaikutti yhdessä hänen, siis Abrahamin, tekojen kanssa. Ja teoista usko tuli täydelliseksi. Niin toteutui Raamatun sana, Abraham uskoi Jumalaa, ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Jotkut oppineet ovat kirkkohistorian saatossa väitelleet siitä, pitäisikö molempien Paavalin ja Jaakobin mahtua samaan Raamattuun. Ootko sinä koskaan käynyt tällaista väittelyä mielessäsi?
ehkä et ole ainakaan etuskalla myöntää. Abraham tuli uskostaan vanhurskaaksi ilman lain tekoja. Ja Jaakob sanoo melkein päin vastoin. Molemmat ovat 100-prosenttisesti oikeassa ja Jumala haluaa terottaa meille tärkeää oppia. Jos sinun elämässäsi, uskovan vaelluksessasi ei ole mitään tekoja, Raamattu nimittää sitä kuolleeksi uskoksi. Ja kun me katsomme, kuinka Abraham eli, kuvitellaanpa sellaista tilannetta, että hän Kaldean Uurissa uskoi Jumalaa. 50 vuotta kului ja hän edelleen Kaldean Uurissa uskoi Jumalaa. 100 vuotta kului Kaldean Uurissa ja hän edelleen uskoi Jumalaan. Jollei hän olisi koskaan lähtenyt elämään uskonsa mukaan, sinä ja minä oltaisiin tänä päivänä pimeydessä. Hän eli uskonsa mukaan. Hän toteutti elämässään sitä, mitä hän uskoi. Niin Jaakob vielä jatkaa lopetukseksi, että häntä kutsuttiin Jumalan ystäväksi. Voisiko olla kuule hienompaa titteliä sulle ja mulle? Kun kuullaan, että Jumala kutsuu sua ja mua ystäväksi. Millä perusteella? Sillä perusteella, että sinä elät uskosi mukaan, niin kuin Abrahamkin teki. Huomaatko suomen kielessäkin vähintäänkin hienoisen eron, joka minun mielestäni on suunnattoman suuri ero? Jos sanottaisiin, hän uskoi Jumalaan, sillä olisi eri sävy kuin, että hän uskoi Jumalaa. Englanninkielinen Raamattu sanoo, että he believed God. Ei vaan, että he believed in God. Mitä haluan tällä sanoa? On helppo uskoa jonkinlaiseen korkeaan voimaan. On ehkä helppo uskoa Jumalan olemassaoloon. Siinähän ei itsessään ole mitään suuremmoista. Raamattu kertoo meille, että riivaajatkin siihen uskovat. Samalla tavoin me voimme uskoa, että Raamattu on totta. Eiks vaan? Moni ihminen voi uskoa. Jotkut kyllä voi sanoa, että siitä on osa totta. Kerran eräs nuorukainen väitteli minun kanssa Virossa kadulla. Ja hän rupesi kertomaan, kuinka paljon virheitä on Johanneksen evankeliumissa, jota hänelle tarjosin. Minä sanoin, että voisitko ystävällisesti ottaa aikaa, alleviivata kaikki virheet ja tuoda ne minulle. Hän ei koskaan palauttanut sitä Johanneksen evankeliumia. Meidän on helppo väittää, että Raamatussa on yhtä sun toista virhettä, mutta on pelottavaa ruveta tutkimaan sitä ja ihan oikeasti löytää ne sieltä. Ja kun me luemme Raamattua, me löydämmekin, että Jumala on totinen. Hän on totuudellinen. Hänen sanansa ovat totta. Hänen sanansa haastavat ihmistä syvästi. Mutta Raamatustakin voisi ajatella, että ehkä se on totta, mutta se ei silti tarkoita, että minä kunnioitan Raamatun sanaa. Se, että ihminen uskoo, että on olemassa Jumala tai jokin korkeampi voima, ei tarkoita, että hän kunnioittaisi Jumalaa. Me voimme uskoa yhteen sun toiseen asiaan itsessään, mutta sillä ei ole välttämättä mitään vaikutusta meidän elämäämme. Me voimme lukea Raamatusta, että rukoilkaa lakkaamatta, mutta silti voidaan olla koskaan rukoilematta. Me voidaan lukea Raamatusta, että runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana, mutta tämä kirja pysyy visusti suljettuna. Me tiedämme, mitä siellä lukee, mutta me emme toimi sen mukaan. Me voidaan lukea Raamatusta, että antakaa toisillenne anteeksi. Ja samalla me voidaan kantaa kaunaa ja katkeruutta sisimmässämme. Me voidaan lukea, että pitäkää avioliitto kunniassa ja aviovuode saastuttamattomana. Ja silti me voidaan valita elää omien
halujemme, mielitekojemme, oman ymmärryksemme mukaan niin kuin me tahdomme. Me voidaan lukea Raamatusta, että palvelkaa toisianne rakkaudessa ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, mutta silti me voidaan samanaikaisesti pyytää, että kaikki palvelisivat minua. Auttakaa minua, tyydyttäkää minun tarpeeni, helpottakaa minun tuskaani. Voisinko saada vielä lisää itselleni? Me voidaan tietää paljon, mitä Raamattu opettaa, silti laittamatta tikkua ristiin, että me toteuttaisimme sen, mitä Jumala täällä sanassaan puhuu. Mutta jos me olemme Abrahamin jälkeläisiä, osallisia Abrahamin siunauksesta, niin meidät on kutsuttu elämään uskoamme todeksi samalla tavalla kuin Abraham eli sitä todeksi. Kun hän kuuli, lähde maastasi. Minkäköhänlainen shokki se on ollut? Pitäisikö minun mennä sinne Kanaanin maahan? Sehän on sitä Haamin jälkeläisten porukkaa ja se Haamhan on se mies, joka häpäisi isänsä Noan. Ja tuo kanaanilaisten maa on täynnä kaikenlaista epäjumalan palventaa, siveettömyyttä, irstautta. Jumala sanoi, lähde sinne. Minä kutsun sinut. Minä siunaan sinua. Minä marssin sinun kanssasi koko tämän matkan ja tulet näkemään, että kansa nousee sinusta ja tuo kansa on siunaukseksi. Mene, lähde. Onneksi Abraham ei ollut niin kuin mies, josta puhutaan sananlaskujen luvuissa 16-25. Miehen mielestä on oikea monikin tie, joka lopulta vie kuolemaan. Abraham valitsi seurata Jumalaa. Hän uskoi Jumalaa ja lähti elämään uskoaan todeksi. Abraham oli mies, niin kuin psalmissa 1 kerrotaan, mies, joka ei vaella jumalattoman neuvon mukaan, ei viivy syntisten teillä eikä istu pilkkaajien parissa. Tällainen mies oli Abraham. Hän lähti elämään uskoaan todeksi. Ja Jumala kutsuu sinut ja minut elämään uskoa todeksi. Ajattelepa hetki, minkälaisen siunauksen sinä voit jättää sinun läheisillesi, ystävillesi. Ajattele jopa seuraaville sukupolville, kun sinä elät aidosti uskoasi todeksi, uskoen Jumalaa. Meidän valintojemme seuraukset kulkevat niin pitkälle. Musta se on niin valtavaa, että Abraham näki Kristuksen päivät. Näkiköhän hän sinut ja minut? Tämä nykyaika on niin lyhytnäköistä. Mitä minulle nyt? Mieluummin heti. Se on suurenmoista, että Abrahamin valinnat ovat koituneet siunaukseksi tänne asti. Hänen kuuliaisuutensa kautta me ollaan tänään siunattuja. Hänen uskollisuutensa tähden me ollaan tänään uskossa. Mä toivon, että ennen kuin painat pääsi illalla tyynyyn ja suljet silmäsi, mietit, että uskaltaisinko luovuttaa elämäni Jumalan käsiin, niin kuin Abrahamkin kerran luovutti. Vai löytyykö mahdollisesti sydämestä sellainen vaikka lieväkin orastava pelko, että Jumalan tie ei olisi ihan se kaikkein paras? En nyt pyydä nostamaan käsiä, mutta mieti vain, että onko mielessäsi ollut joskus sellainen ajatus. Ehkä mieluummin kuitenkin oma tie. Kyllähän minä tiedän, mikä olisi nyt hyvä. Hebrealaiskirje 11:8 sanoo, Abraham oli uskon kautta kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, joka hänen piti saada perinnöksi. Hän lähti tietämättä, mihin hän saapuisi. Ajatelkaa, yksi mies,
yksi kansa ja lopulta kaikki kansat siunattuja. Kun me ajatellaan Jumalan valintaa, mieti jos Jumala valitsee sinut, kuka haluaisi olla Jumalan valitsema elämään uskon elämää? Mutta tiedätkö, jos Jumala valitsee sinut, ei se ole sun naapuriltas pois, vaan siunaukseksi. Meillä voi olla sellainen kieroutunut, vääristynyt ajatus Jumalan valinnasta, että jos Jumala valitsee sinut, se on joltain muulta pois, kun todellisuus on aivan päinvastoin. Se, että Abraham oli kuulijainen Jumalan äänelle, tuli Jumalan valituksi, suostui tehtäväänsä, kaikki ovat siunattuja. Haluatko sinä olla siunattu ja siunauksen lähde? Ei nämä meidän uskon isämme omassa itsessään olisi kyennyt kuvittelemaankaan, minkälaiset seuraukset sillä on, kun he yksinkertaisesti lähtevät, jos Jumala kutsuu. Mutta he ymmärsivät Jumalan puhetta ja halusivat totella sitä.